Tervetuloa seuraavalle Follow Farmer-videolle. Käydään vähän katsomassa rehuntekoa, sitten vähän ihmetellään kasvustoja, että kuinka ne oikein on onnistunut. Katsotaan mitä tuleman pitää. Täällä ollaan kakkossatoa niittämässä parhaillaan heinää nurin. Heinä näyttää erittäin vahvalta, kun on tullut vettä riittävästi. Korjuusääntö on ollut vähän heikot ja tuossa on muut tehnyt ensin, että vähän on päässyt korsiintumaan. Pikkusen aikaisemmin olisi pitänyt tehdä, mutta nämä on tämmösiä. Toki määrää tulee nyt sitten enemmän, kun se on vähän venynyt ja meillä on määrästä kyllä pulaa, koska ykkössato oli erittäin huono. Nurmet saatiin tuossa kuunvaihteessa tehtyä. Nurmisato oli erittäin hyvä. Laatu ehkä vähän korsiintunutta, mutta sen kanssa nyt täytyy elää. Sateet haittasi aika paljon sitä tekemistä ja korjuajankohdan valintaa. Nyt näille maille on sitten vedetty apulantaa ja nyt sitten vedetään vielä loppuun ihan vaan hyppysellinen sianpaskaa, että saataisiin maksimoitua sitten vielä kolmossato. Rikottiin silloin keväällä epäonnistunut nurmikasvusto, joka kärsi talvituhosta ja kylvettiin sitä Sudanin heinää siihen. Se lähti aika verkkaisesti kasvuun. Nyt tässä heinäkuussa ja heinäkuun lopussa erityisesti, niin kasvusto on lähtenyt kyllä hienosti kasvamaan oikein kunnolla mittaa. Tällä hetkellä parhaiskohdissa ollaan melkein niin kuin rinnan korkeudella. Ja tää on tän näköistä kasvustoa, että vähän niin kuin näyttää maissille. Mutta ihan niin pitkää tästä ei ehkä tuu. Tiheyskin on ihan ok. Et toivottavasti tästä nyt saadaan hyvä sato. Ja korjuuajankohta pitäisi olla joskus syyskuun alkupuolelta, kunhan puinnelta siitä sitten ehditään. Siitä sitten lisää myöhemmin. Kevätviljat näyttää ihan hyviltä tällä hetkellä. Vettä on tullut aika optimaalisesti. Siinä juhannuksen jälkeen ja niitä aikoja niin oli vähän niukasti vettä. Mutta nyt on tullut senkin edestä. Nyt on ehkä tullut jo niinkin paljon, että vähän vähemmälläkin pärjättäisiin. Ja kasvustot näyttää tällä hetkellä vielä suht vihreiltä. Eli ihan hetkeen ei olla puimaan pääsemässä. Tietenkin toi riittävä typpitaso ja hyvät tautiaineet aiheuttaa sen, että nyt jonkin verran vielä pitää odotella puintia. Ja myös jonkin verran jälkiversoa löytyy sitten näistä myöhemmin itäneistä, jotka sitten lähti kunnolla alkuun vasta sateiden tultua. Mutta ehkä sitä nyt voi odottaa sitten vähän pidempään, jos on tiedossa hyvä sato. 3 taktiikan korren säätö näytti tänä vuonna kyllä olevan oikea ratkaisu, koska tällä hetkellä vaikka vettä on tullut aika paljon ja aika rajustikin paikotelle ja ukkoskuuroista, niin kaikki viljat on käytännössä pystyssä. Ihan parissa pienessä koepalassa, mikä jätettiin ajamatta joku näistä sääteistä, niin on vähän mennyt lakoon. Tällä hetkellä korren pituus tässäkin kohtaa on noin polven korkusta, eli aika hyvin on säätö onnistunut ja uskoisin näin, että kasvumenetyksiä ei ole kovin paljon tullut säätämisen takia. Vähän on monessa eri kerroksessa jyviä kautta tähkiä. Vähän vaikuttaa, kun korren sääde on tullut eri kasvuvaiheisiin eri aikaa, eli ne mitkä on tullut sitten myöhemmin. Ne ei ole ihan niin paljon saanut korren säädettä, niin vähän sitten päässyt pidemmäksi tähän kohtaan. Täällä ollaan juurikasmaalla. Tällä hetkellä juurikkaat näyttää ihan okolta. Kesä on ollut niille suotuisa. Ihan kaikki ei taimettunut keväällä toivotulla tavalla. Osa taimettu vasta sitten sateista ja nyt se näkyy sitten vähän matalampina riveinä paikotellen ja matalampina kasveina, mutta kyllä tää, sanotaanko, että mahdollisuudet hyvään satoon on kuitenkin edelleen olemassa. Juurikkaat on tällä hetkellä suurin piirtein tämän kokoisia.
Naattia on mukavasti, vaikka sitä on jalostamalla tietysti koitettu vähentää. Lehdetkin on suhteellisen terveet ja juurikin näyttää ihan jo okolta. Toki toivotaan vielä kiloja ja tonneja paljon lisää sitten ennen lokakuun alun korjuuta. Näillä kohdin kevään ensimmäisessä jaksossa katseltiin pilalle mennyttä syysviljaa. Silloin paremmat hankkeet taisi olla rantatonttijuttuja. Mutta nyt voi sanoa, että kyllä kannatti rikkoa. Kasvusto on aika hyvä ja satopotentiaalia löytyy, että se huono syysvilja olisi varmasti ollut huonompi vaihtoehto taloudellisesti. Keväällä uudistettiin yhdet niin sanotut ikinurmet uudelle nurmelle niin, että kylvettiin siihen keväällä ruisvehnä, ohra, seos. Tehdään tää koko viljasäilöreuna pois ja alla on sitten nurmi ja taas jatkuu nurmikiertona. Tää on yllättävän hyvä kasvusto siihen nähden, että tää kynnettiin keväällä nurmelta ympäri, joka on jo lähtökohtaisesti aika huono idea tämmöisellä vähän kovemmilla maaleilla saada minkäännäköistä järkevää kasvustoa. Mutta tällä kertaa onnistuttiin siinä ja eiköhän tästäkin jonkin verran tuu sit Sonnelle syötävää ensi talveksi. Täällä ollaan katsomassa parhailleen ensimmäisiä kylvöksiä. Ja näissä kävi vähän sillä tavalla, se helle kuritti 2 ensimmäisen päivän kylvöjä paljon pahemmin kuin myöhempiä. Eli varmaan se kasvi vaan pääsi sen verran pitkälle, että teki päätöksiä versomisesta ja sitten tähkä koosta kautta jyvä lukumäärästä. Tää nyt on vähän huonompaa, mitä ehkä ne loppuvaiheen kylvöt. Mutta kyllä tääkin nyt ihan okolta kuitenkin näyttää. Nyt ollaan kurkkaamassa kevätvehnää. Tää kylvettiin sänkimuokattuun maahan viljelykierron takia tuossa keväällä aika alkupäässä. Ja kerrankin vehnä näyttää jopa kahnulla ihan hyvältä. Tää on meillä vähän ollut viime vuosina hankalaa, kun on näitä ääriolosuhteita ollut, niin ei ole ihan aina ollut optimisatoja ja itse asiassa tosi heikkojakin panostuksista huolimatta. Mutta nyt näyttää ihan hyvältä ja toivotaan, että lopussa kiitos seisoo. Se oli semmonen jakso tällä kertaa. Kiitos kun jaksoitte katsoo. Palataan sitten puintijaksoon seuraavan kerran. Katsotaan mitä sieltä oikeasti on tullut, ettei ole pelkkää uhoamista taas kerran. Kiitos ja hei!